Mä pystyn 2 minuuttia 2 sekuntia, mutta nyt menee. 2 senttiä. Mä just yritin sanoa Katille, että on vähän outoa. Meidän porukan jutut on aina tällaista, että meneekin muualle. Joka on siitä. No mulla on ainakin 5,5 tuumaa, jos ei siitä oo kiinni. Mitä vittua me mennään tänne päin, kun me tultiin tuolla? Ei, toi tultiin täältä. Ai jaa. Ja tuolta pääsee sille tiellä. No niin pääsee täältä. Nyt mä tarkoitinkin tätä. Sieltä, vittu mä oon mitäkin villi. Vittu huora saatana! Hei, tähän vois olla oikein wannabe Pasi Viherä. Joo, vitu wannabe vittu. Siika! Wow! Kiroillaan ja haukutaan yhteiskuntaa. Hei vittu, tosta on mennyt hirvi perkele! Vittu! Se oli Saku. Saku käynyt paskomassa tänne. Luontokakka laillisesti. Joo. Muistitko sen kaivaa sinne vittu? Wow! Niin on niitä silokkeja. No älä muuta kerro. Mä voisin kuvata automatkankin vittu. Mä kuvan vaikka sun seksipuuhat sen vitu huoran kanssa. Oh yeah! Niitä saako seuraavassa? Wow! Teet nyt. Wow! Kalle eläinkö nyt täällä? Oi vittu! Vittu! No sehän ei tässä ole luonna. Sehän sitä pakkaa. Kuinka paljon katilaa tarvitsee? Niin mä sanon siellä. Hirveet marjoja sinä kisää kun pakkaa. Saku. Hei, mun Sakun kakkapaperi. Hyi vittu! En mä siihen pyyhkinyt. Mun mesket säilytä. Käytetyt messiin. Ai mullekin komero. Kyllä se kotia vasta roski. Voidaan! Jori! Oi vittu! Sori. Älä vittu meillä. Mitä vittu? Ei me kyllä täältä tullut. Mä sanoin, että me tultiin tuolta, eikä täältä. Mennään vittu suoraan. No vittu me päästään kumminkin Suoraan koko ajan. Me ollaan vittu. Kaikki ehdottaa aivan eri suuntiin. Hippi! Kootti ja emo. Joo, ylkä! Ylkä! Wow! Ei mun kessu edes enää pala, mutta mä pidän sitä kädessä. Mulla on oikeesti 3,5 tuuman pippeli. Tekniikkapippeli. Ihmeellisin kaikista. Seika oikeesti mä oon täällä yksin. Kaiken tän jälkeen. Yksin. Ai! Ai vittu! Woo! You spin my head right round, right round. Vittu. Tsekkaa mitkä muuvit. Hyvä biisi. Hemmi. Nyt mä kiilaan sut ja mä tuun tänne näin. Oikein seuraa. Onko täällä apina? Miten kommentoit tähän asiaan? Kommentoi. Mikä minä kommentoin? Tähän, mistä vitusta me ollaan tultu? No. Mehän tultiin tuolta kyliltä, mutta... Siellä on meidän lampaat. Oi! Oi! Minä heitän hirveä päähän. Silokkeja! Saatana! Saadaan näin vähän evästä. Hei, koska niitä mustikoita alkaa tulee? Niinpä. Eikö ne pikkuhiljaa alkaa tulee nälkä? Tässä on muuten 3 tunnin patikointimatka taustalla. Missä on meidän jalanjäljet? Tuolla mä kävin, tuolla on tuo saatana pakka. Häh?
Vittu. Ei kun niin tultiinkin. Vittu, mä olin taas oikein. Ja kassuliida. Ehkä paskin reissu ikinä, mutta tulipahan tehty. Ai vittu. Wow! Wow! Kato! Oi! Nelikka! Kassu, puhelin. Se soi! Vittu. Vittu mä oon hengessä. Tässä me sitten käytiin tänne. Mitkäpä siis? Juosaan! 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 Vittu me kuollaan tänne! Nälkään! Where's my Dillinger? Backfoot! Silloin liikkuu! Fuck vittu, no! No vittu. Minä pyydän anteeksi Jumalalta kaikkia minun syntäjäni. Anteeksi tämä heikkolihani. Hei, me päästiin poluun. Kyllä meitä ei suunta tietoja. Mehän tultiin tuolta, jos se karhu on tulossa. Otetaan puut. Siellä! Niin. Siellä. Kas siellä? No niin, persreijä, perkele. On mä tässä. On mä tiedä, mä kuvasin persettä ainakin. Kuvasin mä persettä. Kauhea heiluma on toi sun perse. Oh yeah! That's the move, man. Ei jumalauta. Mun varsut on loikku niin kuin mä paskakoutu. Pieni. Ei oo silokki. Vittu. Pieni kummi. Me tultiin hakee silokkeja, mutta tyhjikkästi tulla takas. Täältä sieltä. Pieni. Ottaa huoneellesi järjestyskori mukaan. Joo. Kerätään kaikki paska mitä löytyy. Mennä tosta vittu laavulta, perkele. Ei mennä kiertää pitun kautta. Ei pää, kun me tultiin noita puista. No mitä vittua, eihän se Ei tuolla. pää. Me tultiin noita pitkiä. Ei meillä pitää mennä tonne päin. Niin joo. Kai. Vissiin. Hei mustikalla. Nyt näkyy mustikkapeli. Oi! Ka! Vittu yes! Oika. Who's your daddy? Hirveä nälkä, mä en oo syönyt 5 päivää yhtään mitään. Täällä mä oon ollut. Koko helvetin 5 vuotta. Minä olen nähnyt muuta kuin jäkäläistä. Herra Jumala, kun Olen joutunut pyyhkimään perseeni ja nukkumaan niitten päällä ja syömään. Pieni. Niin. Vittu. Älä ilmoita mulle niistä sienistä, kun ne ei oo silokkeja. Ai kuvaksi vaan silloin. Hei, täällä on näitä. Me tultiin näiden luota. No kato vittu, säkin huomasit. Ei niitä aiemmin ollut. Ite on. Minulla on pippeli mielessä. Ei tulisi täytänä yllätyksiä. Ai ei vai? Ei. Nyt kuule, sitten käydään pöykkilässä tuolla jo. Joo. No ei, hyi. Mulkut poski. Äitikin nyt sanoo. Niin. Ei varmaan tykkää syödä. Ei. Surmais meidät. Ei täällä tarvitse porata. Häh? Ei täällä tarvitse porata. Täällä ei oo asfalttia. Syvä poraa ja Lahtinen. Ei kitsiä. Ai vittu! Kyllä se ei hämähäkisäkkiä. Miksi sä sitä seit? Se käveli sulla. Harvemmin hämähäkisetti kävelee. Mä oonkin niin maaginen koko hemmo, että mut tapahtuu tekemään. Aika tukka
Mä otan koko